vuosien ponnistelujen jälkeen olemme vihdoin päässeet siihen pisteeseen, että voimme esitellä teillä ensimmäisen automobiilimme, Taarik ensimmäisen! Kiertokangit, kampiakseni, pakokaasuventtiili. Ymmärrättekö te, minkälainen mahdollisuus meillä on näyttää tässä Wikströmin tehtaan osaamista? Pysytkö mukana? Me ollaan tehty liian hyviä moottoreita. Skål! Skål! Ja kumpialaiset! On ainutlaatuinen tilaisuus esitellä meidän moottoreitamme. Miltäs näyttää? Nelitahtimoottori! Näin suurta moottoria meitä ei ole koskaan tilattu. Wikström, moottoritehdas. Wikström, moottorifabriikki.